esitelmän aihe on robotit taiteessa. Se perustuu työhön, joka on tehty Ash Karin ja Matthias de Groofin kanssa Helsingin yliopiston tutkijakollegiumissa. Tämä on nyt suomenkielinen ja kuvitettu videoversio Hietsun Paviljonkin koronakauden etäluentosarjaa varten. Tähän luentoon liittyy sellainen dokumentti, jossa on videolinkkejä. Mä suosittelen, että menette katsomaan niitä teoksia sitten jossakin vaiheessa. Mä sanon, mikä linkki milloinkin on käsiteltävänä. Tässä on puhe robottiteoksista, niin robotit on tietysti aina parhaimmillaan liikkeessä ja videolla. Tämä koko mun pohdinta liittyy tällaiseen kysymykseen taiteen ja tekniikan suhteesta. Ja mä olen filosofi, joten mulle se kysymys on tietysti hyvin hankala. Kreikan sana tekne tarkoittaa kumpaakin, sekä taidetta että tekniikkaa. Se on kyky tehdä ja kyky tuottaa. Ja tekneessä voisi ajatella, että taiteen ja tekniikan ero on pelkkä asteero. Mutta onko niin? Meistä ei varmaan nykyään enää tunnu siltä. Meistä ehkä tuntuu siltä, että tekniikka on instrumentaalista ja taide on luovaa ja ne on niin kuin jotenkin olennaisesti eri asia. Mutta sitä eroa on vaikea tehdä kovin tarkkaan. Taiteella on omat tekniikkansa, eikä taide tule toimeen ilman niitä. Esimerkiksi mitä olisi viulistin taide, jos ei se olisi ihan ensimmäiseksi kyky hallita viulun sitä instrumenttia. Taiteilijan instrumentti on myös taiteilijan ruumiin ja taiteilijan mielen jatke, eikä se yleensä tule toimeen ilman tätä teknistä lisäkettää. Ja taide on monesti myös sen instrumentin tutkimista ja näin varsinkin kokeilevassa nykytaiteessa. Se, mitä mä haluaisin nyt tässä luennossa pohtia, on se, että mitä tapahtuu, kun taide kohtaa robotin. Robotti ei ole ihan mikä tahansa instrumentti. Se on automaatti, eli se toimii ainakin jossakin rajoissa ihan itsestään. Se pystyy tekemään liikkeitä, ääniä, asioita, jopa päätöksiä aivan itse, riippumatta ihmisestä. Nyt robotteihin mä lasken tässä kaikkea muutakin kuin pelkkiä androideja. Mä ajattelen, että robotti voisi olla vaikka mikä tahansa kyberneettinen autonominen systeemi. Se voi olla algoritmitaidetta tai generatiivista taidetta tai tekoälyn tekemää taidetta tai mitä vaan sellaista. Ja nyt robotti on siis enemmän kuin tavallinen instrumentti, koska se on laite, joka käyttää laitteita. Se on laite, joka käyttää instrumentteja. Ja jossain määrin se on autonominen olio. Jossain määrin se muistuttaa elävää, työtä tekevää, jopa ajattelevaa oliota. Ja sen takia jossain rajoissa se kykenee itsekin tuottamaan erilaisia teoksia. Ja nyt se kysymys, mistä on tullut nykyään aika kiinnostava, on se, että mitä tapahtuu taiteilijan työlle silloin, kun sen työn tekeekin robotti. Tai ainakin robotti tekee jonkun olennaisen osan siitä työstä. Te voitte käydä katsomassa linkistä yksi sellaista teosta kuin So Kanno ja Takashiro Yamaguchi, Senseless Drawing Bot. Se on teos vuodelta 2011, jossa on tällainen kärry, joka tekee seinälle graffitia. Se heiluttelee sellaista spraypulloa ja tekee graffiteja. Voidaan pohtia, että onko tämä teos tai tämä kärry taiteilija. Te voitte myös käydä katsomassa linkistä 2 Jean Nouvelin rakennelmaa Louvre, joka on rakennettu siis Louvren tämmöiseksi sivubisnekseksi Abu Dhabiin. Ja hän on siis arkkitehti, tämä Jean Nouvel, ja hän on suunnitellut sen kupolin kokonaan tämmöisen monimutkaisen algoritmin avulla. Ja nyt tässä esitelmässä pohditaan sitä, että mitä tällaisessa teoksessa tapahtuu. Me pohditaan esimerkiksi sitä, että tuhoutuuko taiteilijan taito, kun robotti ottaa osakseen jonkun osan sen työtä. Vai onko päinvastoin niin, että taiteilijalta vaaditaan nyt jotain uudenlaisia taitoja? Vai olisiko jopa niin, että robotti itse on se taideteos? Mikä on robotin ja taiteilijan suhde? Tekeekö robotti työtä taiteilijalle vai tekeekö se työtä taiteilijan kanssa vai onko se itse taiteilija? Minkälainen niin kuin laajennettu tekijäjoukko taiteilla tämän jälkeen on? Ja on hirveän ymmärrettävää ja luonnollista, että kysymys siitä, mitä robotit ja muut tekoälyn kaltaiset automaattiset systeemit tekee taiteessa. Siitä on tullut luonnollinen osa taidetta sen takia, että me eletään automaatioyhteiskunnassa ja robotteja ja algoritmeja on tällä hetkellä tosiasiassa aivan kaikkialla. Ei ole mikään ihme, että niitä on myös joka paikassa taiteessa. Aina vaan enemmän. Me ei nähdä niitä kaikkia, mutta niitä on tosi paljon. Jollakin tavalla taiderobotit peilaavat meidän yhteiskuntaamme jossain tärkeässä mielessä. Ja ne myös tuottaa taidetta, joka on jollakin tavalla ominaista yhteiskunnalle. Ja nyt tässä esitelmässä mä esitän teille koko joukon esimerkkejä. Ja monet niistä tulee sellaisista näyttelyistä, jotka mä näin Pariisissa vuonna 2018. Ja mä nyt mainitsen ne saman tien ikään kuin lähdeviitteinä. Tämä on kunnianosoitus näille näyttelyille myöskin. Yksi oli Grand Palaisissa pidetty näyttely Artist et Robo. Tuossa on heidän kataloginsa. Toinen oli Pompidou-keskuksen näyttely Coder le Monde. Ja sitten oli vielä IRCAMissa järjestetty musiikkifestivaali Manifest 18, jonka logo on tuolla. Että nämä näyttelyt on ikään kuin stimuloinut näitä pohdintoja, mitä mä tänään esittelen. No ensimmäinen kysymys, joka on esitetty robottitaiteen yhteydessä, on aina ollut se, että korvaako robotti taiteilija? Ja onko robotti jopa parempi taiteilija kuin ihmistaiteilija erilaisista syistä? Ja tämä kysymys on esitetty tavallaan sellainen perinteinen tai yksi klassinen esimerkki tästä kysymyksestä on musiikin puolelta. Se on sellainen konsertti, joka pidettiin 1997 ja siinä konsertissa yksi ja sama pianisti soitti 3 inventiota Bachin tyyliin. Ja yksi näistä inventioista oli Bachin oma sävellys, toisen oli tehnyt nykysäveltäjä nimeltä Steve Larson ja kolmannen oli tehnyt tietokoneohjelma nimeltä EMI eli Experiments in Musical Intelligence. Te voitte käydä kuuntelemassa linkistä 3, miltä kuulostaa tämän EMIn säveltämä inventio. Ja konsertin yhteydessä yleisöltä kysyttiin, miltä tämä musiikki heidän mielestään kuulosti ja mikä niistä kappaleista olisi Larssonin säveltämä, mikä olisi EMIn ja mikä olisi oikea Bachia. Ja se mikä on hauskaa on tietysti se, että yleisö meni kokonaan halpaan. Yleisö luuli enimmäkseen, että Larssonin sävellys oli tietokoneen tekemä, että EMIn sävellys oli aitoa Bachia ja että Bachin sävellys oli nykymusiikkia. Ja tämä on tietysti hauskaa. Mutta siitä heräsi tällainen muusikoille traumaattinen kysymys siitä, että kuka on näistä paras säveltäjä, onko ikään kuin Bach tai ainakin Larsson jotenkin aivan turha, koska meillä nyt on tämmöinen ohjelma, joka voisi tehdä musiikkia aivan yhtä hyvin, kun menee ihan yhtä hyvin yleisön mielestä on yhtä hyvä. Tai onko tällä kysymyksellä ylipäänsä mitään väliä? Voisi tietysti kysyä myöskin, että jos Bach-tyylistä musiikkia on näin helppo nykyään simuloida tietokoneella, niin onko sen tyyppisen musiikin aika yksinkertaisesti ohi, että sitä ei enää tarvitsekaan uudestaan säveltää. Mutta aika on vierinyt ja nykyään muusikot käyttää tietokoneita hyvin eri lailla. Ja ajatuksena nykyään on ehkä enemmänkin se, että voisikohan robotti tai algoritmi tehdä sellaista musiikkia, jota mikään muu soitin ei voi tehdä. Ja silloin kyse ei tietenkään ole siitä, että kopioidaan jotain säveltäjää, joka on tehnyt jo musiikkia ja jonka musiikki meille vallan hyvin riittää, niin kuin vaikka Bach tai Schubert tai mikä vaan. Ja tehdään sellaisia teoksia, joita yksikään klassinen muusikko ei ole voinut tehdä. Ja tällaisia esimerkkejä on esimerkiksi sellaisia immersiivisiä äänikuvamaisemia, jotka perustuu tietokoneen tekemiin laskelmiin, jotka on siis täyttä kokonaista teknologista tykitystä. Mun yksi esimerkki löytyy linkistä 4. Sen tekijät on Natasha Barrett, joka on säveltäjä, ja sitten tällainen kuvantekijäryhmä kuin Open-Ended Group, jossa on Mark Downey ja Paul Kaiser. Ja tämä Pockets of Space on esitetty ensimmäistä kertaa IRCAMissa 2018. Ja se on semmoinen teos, jossa yleisö istuu keskellä plattia mustassa pimeässä tilassa. Ja yleisön ympärillä on semmoinen niin sanottu Ambisonic-systeemi, jossa on kokonaista 64 kaiutinta. Ne pyörittää ääntä siinä ympärillä. Ja sitten lisäksi yleisöllä on tämmöiset 3D-videolasit, ja he näkee tämmöistä hyvin abstraktia kuvaa, joka on yhdistetty siihen musiikkiin. Ja se on hyvin abstrakti teos. Siinä näkyy vaan väriä ja valoa ja viivoja ja kaikenlaisia ihmeellisiä välähdyksiä, mitä ei missään tapauksessa voisi nähdä missään muualla kuin jossakin tietokoneen tekemässä todellisuudessa. On todella omituinen tämmöinen aivan ufo-elämys, ja se on hyvin kaunis. Se on todella miellyttävä. No sitten toinen esimerkki on samantapainen immersiivinen äänikuvamaisema, mikä tulee mieleen on Ryoji Ikedan Continuum. Se löytyy linkistä 5. Ja se on tällaista, siinä on tällaisia mustavalkoisia viivoja ja ruutuja, jotka kulkee nopeasti suuren seinän yli joka suuntaan, ja sitten siinä kuuluu erilaista semmoista teknologista pihinää ja kohinaa ja hyvinkin voimakkaita ääniä. Mutta mun mielestä se näyttää siltä, mitä mä voisin kuvitella, että tietokoneen mieli näyttää, ja se kuulostaa siltä, mitä mä voisin kuvitella, että sähkö kuulostaa. Se on hyvin painostava, ahdistavakin teos, hyvin hieno myöskin. Että tietenkin teos voi olla kaunista, ja teos voi olla painostava näin, että ole tässä mitään oikeastaan esteettisiä arvostelmia, vaan nämä on tällaisia osia sitä affektista, mitä nämä teokset tuottaa. Elikkä jos ajattelee nyt näitä kahta eri esimerkkiä, niin siinä Bach-esimerkissä tietokone yritti jäljitellä ja imitoida jotain, mitä ihmiset on jo tehnyt. Ja hyvin usein, kun on rakennettu robotteja, niin se tavoite on ollut nimenomaan tämän tapainen. Yritetään jäljitellä ihmistä tai jotain ihmisen kykyjä. Esimerkiksi hyvä robotti on semmoinen, joka saa liikkua kuin ihminen, tai ajatella kuin ihminen, tai puhua kuin ihminen, tai olla empaattinen kuin ihminen. Ja se on tämä kuin ihminen, joka on se robotin hyvyyden kriteeri. Eli ajatus on silloin ollut, että robotti on sitä parempi, mitä enemmän se muistuttaa ihmistä ja matkii jotain ihmisen kykyä. Ja tässä tapauksessa, mitä paremmin se säveltää, niin kuin ihminen on säveltänyt. Yleensä jos me jätetään nämä sävellysrobotit sivuun, niin ero melkein aina kyllä paljastuu. Että jos sä katsot jotain androidia, joka esittää ihmistä, niin ei se kovin pitkälle ihmiseltä tunnu. Mutta nämä toiset Ikedan ja Barrettin esimerkit näytti robotiikasta jotain ihan muuta tai algoritmeista oikeastaan. Eli robottien ja algoritmien parhaat puolet tulee esiin silloin, kun ne eivät yritäkään matkia ihmistä. Vaan päinvastoin ne tekee jotain, mitä ihminen ei ollenkaan kykene tekemään. Esimerkiksi silloin, kun ne tekee väsymättömästi pikkutarkkaa teollisuustyötä, jota yksikään ihminen ei jaksa tehdä. Tai kun ne tekee suunnattomia big data-hakuja, jotka on ihan liian suuria meille. Ja ylipäänsä semmoisia asioita, mitkä vaatii valtavan suurta muistia tai hirveän suurta laskutehoa. Tämmöisiä asioita robotit tekee paremmin kuin ihmiset. Ja just näitä kykyjä on käytetty sekä Barrettin että Ikedan musiikissa. Että voisi ehkä kuvitella, että joku oikein sinnikäs säveltäjä tekisi nämä teokset käsityönä sinfoniaorkesterille, ja joku oikein sinnikäs teatterintekijä sitten ohjaisi sen vaikka jonkunlaisena oopperana. Mutta mä luulen, että tulos olisi kömpelö, se olisi hirveän vaivalloinen tehdä, ja tulos ei varmaan olisi yhtä hyvä kuin näissä algoritmin tekemissä teoksissa. Et tosiasiassa nämä on sellaisia teoksia, jotka on voinut tehdä vasta sitten, kun on keksitty tämmöisiä algoritmeja, jotka kykenee tätä dataa käsittelemään näin. Eli näissä teoksissa ei nyt ollenkaan yritetäkään imitoida jotain, mitä ihmiset tekee, eikä myöskään imitoida sitä todellisuutta, missä ihmiset elää, vaan niissä luodaan joku aivan ennenkuulumaton ja ennennäkemätön todellisuus. Sellainen todellisuus, jota ei ole ollut olemassakaan ennen kuin meillä on nämä algoritmit, jotka sen luovat. Eli tämmöisiä äänikuvamaisemia ei voi tehdä ihmisvoimin, vaan ne tehdään vasta sitten, kun meillä on tietokone, joka kykenee ne luomaan omilla laskelmillaan. Että se luomus ei pyrikään olemaan inhimillinen, vaan jotenkin ennenkuulumaton ja ennennäkemätön, ja sen takia se on kiinnostava. Toisin sanoen tuntui siltä, että robottien työ on pettymys silloin, kun ne yrittävät vain matkia ihmistyötä, ja roboteista on iloa silloin, kun ne tekee jotain semmoista, mihin ihminen ei omin voimin pysty ollenkaan. Jossakin mielessä robotin työ on aina ihmisen työn peilikuva, mutta se näyttää sitä taiteilijan työstä eniten silloin, kun se on vähäsen vääristävä peili. Silloin, kun se ei teekään ihan sama asia kuin ihmistaiteilija tekisi, vaan jotain samantapaista ja kuitenkin vähän erilaista. Eli ihmisen työn ja robotin työn väliin jää aina joku sellainen niin sanottu outolaakso. Ne on aina vähän erityyppisiä. Tämä termi outolaakso tulee robotikolta nimeltä Masahiro Mori, The Uncanny Valley, joka hän keksi sen jo vuonna 70. No miksi taiteessa on nykyään niin paljon robotteja? No ennen kaikkea siksi tietenkin, että yhteiskunnassakin on niin paljon robotteja. Me ei nähdä niitä kovin paljon, eikä ne yleensä näytä humanoideilta, androideilta ollenkaan, vaan ne on koneita, jotka tekee paljon sitä näkymätöntä työtä, mitä ihmiset ennen teki. Kaikkein eniten robotteja on teollisuudessa, ne tekee kokoonpanoa, myös logistiikkaa. Sitten digitaalisia algoritmeja löytyy nykyään aivan joka paikasta, että esimerkiksi pankista tai vakuutusyhtiöstä tai mediasta tai koulutuslaitoksista tai mistä milloinkin. Ja nämä robotit, jotka on tosiasiassa vähän joka paikassa, niin ei tietenkään jäljittele ihmistä, vaan ne tekevät ihmisen työtä jollakin muulla konstilla. Ne on väsymätöntä, palkatonta, erinomaista työvoimaa. Ja just sen takia ne on ottanut tehdäkseen myöskin osan raasta taiteellisesta työstä. Et jos ajattelee sitä Jean Nouvelin Louvren kupolin piirustuksia, niin se laskenta, mitä sen tekemiseen käsin olisi vaadittu, olisi aivan huikean vaivalloista ja niin kuin hidasta. Tai nämä Pockets of Spacein ääni- ja kuvaelementit, niiden tekeminen käsityönä olisi aivan hirveän raskasta. Ja siinä tietysti robotista tai algoritmista on paljon iloa. Hän tekee sen työn ja sitten sillä tavalla, että robotti tavallaan tuottaa sen materiaalin, jota ihmistaiteilija sitten voi manuaalisesti järjestää. Että esimerkiksi robotti voi laskea kupolin rakenteen ja sitten arkkitehti voi panna ne paikalle oikeaan paikkaan. Et ihmistaiteilijan työ ei sinänsä katoa, mutta se muuttaa vähän luonnetta. No miten taiteilijat itse näkee robottien tehtävän? Siis kirjallisuudesta näkee, että robotit on itse asiassa olleet kanssamme todella pitkään, paljon pidempään kuin luuliskaan. Kirjailijat on kuvitellut taiteilijoita, ei kun näitä robotteja paljon jo ennen kuin niitä on rakennettukaan. Vanhin esimerkki, minkä minä tiedän, on Homeroksen Iliasta, 18. luku. Jossa seppäjumala Hefaistos keksi tällaisia teknisiä mekaanisia palvelijattaria itselleen. Antiikista löytyy myös tarina Pygmalionista, joka teki itselleen veistoksen nimeltä Galatea. Galatea oli kaunis nainen, joka sitten heräsi henkiin. Tämä ajatus siitä, että ihminen kykenee tai tekijä, taiteilija jollakin lailla, kykenee tekemään patsaan, joka sitten herää henkiin, on tämmöinen tavallaan muinainen robotin perikuva. Se löytyy Pandoran tarinasta, sillä Pandoran Zeus-jumala teki hänet savesta ja puhalsi hänestä hengen. Myös psalmissa 139 kerrotaan, että Jumala myöskin teki ihmisen savesta ja puhalsi siihen hengen. Ja sitten tämän saman tarinan versiota on myös tarina Golemista. Ja vielä Mary Shelleyin Frankenstein jatkaa tätä samaa ideaa, että joku taitava ihminen tai ehkä Jumala niin ottaa tällaista jäteainesta, tässä tapauksessa ruumiin kappaleita, yhdistää ne toisiinsa ja muokkaa sitä jonkinlaisen ihmisen ja sitten puhaltaa siihen hengen. Ja tällä tavalla jo hyvin pitkään on kuviteltu, että ihmisen kaltaisen elävän olennon luominen olisi kaikkein hienoin osoitus ihmisen tieteestä ja taidosta. Se on niin kuin tekneen nec plus ultra, oli se sitten tekniikka tai taide. Kaikkein hienointa on tehdä teos, joka on itse asiassa jo kuin ihminen. Se on melkein jumalallista puuhaa. No, jos näitä kirjallisia tarinoita roboteista ja muista ihmisten luomista tämmöistä keinotekoista oliosta lukee, niin on myös huvittava huomata, että useimmiten se luoja on mies. Ja hän luo itselleen joko kauniin naisen, joka on sitten palvelija tai sitä rakastettu, tai sitten ruman ja tyhmän monsterin, joka voi olla hänen palvelijansa. No, kirjailijat tietysti voi kuvitella mitä vaan, koska heidän ei tarvitse näitä teoksia rakentaa. Mutta myös tällaisia ihan rakennettuja automaatteja on tehty jo tosi pitkään. Yksi vanhimpia, mitä me tunnetaan, on tietysti Leonardo da Vincin tekemä. Se on tällainen ritari, joka on ikään kuin ensimmäinen androidi. 1600-luvulta 1800-luvulle erilaiset automaatit oli niin kuin todella paljon muodissa sekä Euroopassa että Japanissa. Ja ihmiset, nämä insinöörit nimenomaan pyrki tekemään semmoisia automaatteja, jotka osaa tehdä jotain työtä. Oli tärkeää tehdä jotain. Hyvä automaatti voi vaikka tarjoilla teetä, tai soittaa huilua, tai pelata shakkia tai jotain semmoista. Ja juuri se, että se automaatti kykenee liikkumaan ja tekemään työtä, niin toisen vaikutelma, että se on elävä olento. Ja ihan saman ajatuksen tämmöisiä kehitelmiä nykyään on tämmöiset androidirobotit, joita on rakennettu esimerkiksi hotellien tai terveyskeskusten vastaanottovirkailijoiksi. Tosin nykyään kaikkein eniten tällaisia androidirobotteja tehdään seksipartnereiksi. Kovin sulavia ja taitavia nämä androidit ei vielä ole, mutta tietysti niitä koko ajan parannellaan. No 1900-luvulla oikeat androidit on ollut itse asiassa harvinaisia taidonnäytteitä, siis androidi siinä mielessä, että se on robotti, joka näyttää ihmiseltä ja yrittää tuottaa vaikutelman siitä, että se todella olisi ihminen. Hiroshi Ishiguro on semmoinen kuuluisa robotikko, joka on tehnyt tämmöisen robotin, joka muistuttaa häntä itseään. Se on niin kuin uniikki kappale. Ja varsinainen automaatio on siis tapahtunut ihan muualla ja lähinnä teollisuudessa. Automaatio on toteuttanut tällaisen taylorilaisen unelman. Automaatin kautta työn osittaminen sujuu, sen rytmittäminen sujuu, se muuttuu halvaksi, ihmiset ei tee enää virheitä. Siinä on paljon sellaisia etuja, mitä on teollistunut kulttuuri hakenut. 1900-luvulla ja varsinkin sen ensimmäisellä puoliskolla tutkijat ja filosofit on paljon miettineet myös sitä, miten tämä teollistunut uusi maailma muuttaa ihmisetkin pelkiksi automaateiksi. Että oikeasta työläisistä tulee pelkkiä rattaanpyöriä ja koneen osia, vähän niin kuin Chaplinin elokuvassa nykyaika. Moderni tekniikka muuttaa ihmiset roboteiksi, koska se esineellistää heidät ja vieraannuttaa heidät ja muuttaa ne eräänlaisiksi koneiksi pelkästään. Ja sen takia on ajateltu joskus, että on paljon inhimillisempää antaa tällainen työ koneen tehtäväksi kuin pakottaa ihmiset mukautumaan koneen rytmiin. Ja 1900-luvun kirjallisuudessa tätä on pohdittu paljon, koneellistumista, automaattisaatiota ja robotisaatiota. Ehkä yksi huvittavimpia tapauksia on Karel Čapek'in näytelmä RUR vuodelta 1921 jo, jossa esiintyi ensimmäistä kertaa sana robotti. Se on Čapek'in veli keksi tämän sanan tšekin sanasta robota, joka tarkoittaa maoria tekemään työtä. Niin robotti on siis työntekijä. Ja tässä kirjassa kuvattiin, kuinka ihmiset rakensi tällaisia keinotekoisia ihmisiä, roboti, jotka olivat tämmöisiä työläisiä heidän ihmisten palvelukseen. Ja myöhemmin nämä työläiset sitten kapinoivat ihmisiä vastaan. Mutta tämä tarina on tietysti enemmän poliittinen allegoria. Se on kritiikki teollisesta kapitalismista ja totalitarismista eikä niinkään pohdinta siitä, että mihin tekniikka on meitä viemässä. Eli 1900-luvun kirjallisuudessa ja elokuvassa on ollut valtavasti pohdintoja teknologisen edistyksen monista hyvistä ja huonoista puolista. Edistystä on se, että rakennetaan parempi, rikkaampi ja helpompi maailma. Ja huonoja puolia on se, että alistetaan työläiset ja myös luonto tekniselle rationaalisuudelle ja tuhotaan sen oma alkuperäinen olemisen tapa ja kauneus. Ja sen takia useimmat modernit robottitarinat, varsinkin kirjallisuudessa, puolustaa humaaniutta tällaista brutaalia koneteollisuutta vastaan. Ja tämä on näkynyt myös taiteessa. Esimerkiksi 1900-luvun alussa oli vielä tällaisia taiteen luddit, jotka saattoi vastustaa elokuvaa tai valokuvaa sen takia, että se tuhoaa ikään kuin taiteellisen työn tämmöistä luovaa ja käsityöläismäistä luonnetta. 1900-luvun alun tarinoissa robotit oli lähinnä metaforia ihmisen tilanteesta. Robotti on ihmiskunnan tilanteen peili. Se on joko parempi kuin ihminen, koska se on vahvempi ja älykkäämpi ja kestävämpi, tai se on huonompi kuin ihminen, koska se on sydämetön ja yksiviivainen. Mutta kaikissa tapauksissa se on lähinnä orja. Ja pohjimmiltaan nämä robottitarinat pohtii sitä, onko oikein orjuuttaa osa ihmisistä toisen ihmiskunnan osan tarpeisiin. Ja nämä pohdinnat sitä robotista ja oikeudenmukaisesta ja teollisesta yhteiskunnasta on hirveän pitkälle tehty kirjallisuudessa ja jonkun verran myöskin elokuvissa. Mutta miten on muiden taiteiden laita, kuvataiteiden ennen kaikkea? Itse asiassa oikeat robotit on tullut taiteeseen nekin aika varhain jo 1950-luvulla. Ja ne oli silloin hyvin erilaisia kuin näissä robottitarinoissa. Sen takia, että taiteen robotit ei ole yleensä mitään androideja, vaan ne muistuttaa enemmän teollisuusrobotteja. Niissä on hammaspyöriä ja hihnoja ja rattaita ja erilaisia liikkuvia osia. Ne ei näytä pelottavalta, vaan ne on paremminkin yleensä hellyttäviä, hauskoja, odottamattomia ja jotenkin täysin kummallisen näköisiä. 1950-luvun taiderobotit oli lähinnä isoja leluja. Niillä on joku taiteellinen tehtävä ja ne toteuttaa sitä tehtävää hyvin vilpittömästi ja huolellisesti ja väsymättä. Ja voitte käydä katsomassa linkkiä 9. Siinä on ensimmäinen kyberneettinen veistos. Se on Nicolas Schöfferin Kysp 1 vuodelta 1956 ja se on teos, joka liikkuu ja reagoi liikkeeseen. Se on ikään kuin tanssiva veistos. Ja tämän veistoksen ensi illassa, jos näin voi sanoa, niin oli myöskin musiikki. Sen oli tehnyt Pierre Henry ja siinä oli tanssijoita, jotka oli Maurice Béjarin ryhmästä. Eli se oli tämmöinen osa eräänlaista kokonaistaideteosta, jossa robotti ja ihmiset toimivat keskenään. Muita hauskoja varhaisia esimerkkejä on tietysti ennen kaikkea Jean Nouvelin teokset, joka on tehnyt paljon tämmöisiä mekaanisia liikkuvia veistoksia. Voisi tässä yhteydessä mainita Metamatics-sarjan, jota hän alkoi tehdä vuonna 1959, ja ne on piirustuskoneita. Voitte käydä katsomassa linkkiä 10. Esimerkiksi Metamatics 17 on tämmöinen piirustuskone, joka teki vuoden 1959 Pariisin biennaalessa 40 000 piirustusta, ja jokainen niistä on uniikki. Eli tämä ei ole mikään painokone, vaan se on taiderobotti, joka tekee erilaisia piirroksia sen oman kykynsä rajassa, mutta aina ainutlaatuisen tapaan. Samantapainen teos löytyy linkistä 11. Se on ehkä kirjallinen, ehkä näin voisi sanoa. Tekijänä on Raymond Queneau ja sen nimi on 100 milliards de poème, eli 100 000 miljoonaa runoa vuodelta 1961. Se on tällainen teos, joka muodostuu soneteista, tai se on sonettikirja ja jokainen rivi on leikattu irti sillä tavalla, että nämä sonetit voi itse asiassa yhdistää erilaisiksi soneteiksi vaikka kuinka monella eri tavalla. Queneau itse sanoi, että tämä on potentiaalista kirjallisuutta ja tämä antaa kylliksi lukemista 1000 miljoonaksi vuodeksi 24 tuntia päivässä 7 päivää viikossa. Ja kaikissa näissä töissä nämä Kysp ja Queneaun 100 000 miljoonaa runoa, niin näissä teoksissa tutkitaan taiteilijan työtä jonkun asian tuottamisena. Ne on yleensä ironisia muunnelmia taiteellisesta työstä. missä näissä teoksissa nähdään, että tämä taidekone kykenee tuottamaan paljon enemmän taidetuotteita kuin mikään ihminen ikinä pystyisi tai viitsisi. Tällä tavalla taidekone toteuttaa teollisen yhteiskunnan ihanteen. Ja kysymykseksi tulee silloin tietysti se, että tapahtuuko näin taiteen inflaatio vai onko tämmöinen sarja tuotettu taide ylipäänsä taidetta vai mitä se oikein on. Ja nämä taiderobotit jäljittelee teollisen yhteiskunnan pakkomielteitä, tuottaa aina vaan enemmän, aina vaan nopeammin, aina vaan halvemmalla. Ja samalla ne tietysti kysyy meiltä, että mitä arvoa näillä teoksilla nyt sitten on. Ne voisi ajatella tietynlaisena vastauksena kuuluisan taidefilosofin Walter Benjaminin kirjoitukseen taideteos mekaanisen jäljennettävyytensä aikakaudella. Benjamin nimittäin sanoi, että taideteoksen aura, sen jonkinlainen gloria tai hienous, katoaa, kun se ei enää ole uniikki. Benjamin ajatteli tässä valokuvaa, mutta tämä tietysti pätee vielä enemmän näihin taiderobotteihin. Mutta näiden taiderobottien kohdalla nähdään, että ei sen uniikin ja ainutlaatuisen ja auraattisen teoksen katoaminen nyt välttämättä ole niin kauhean murheellinen ja melankolinen tapahtuma ollenkaan. Se voi olla myös hauskaa ja vapauttavaa. Eihän näitä teoksia, mitä nämä robotit tuottaa, niin välttämättä voi pitää erityisen hienoina ja kauniina. Voi ajatella, että ne on pelkkiä suttuja ja tuherruksia, mutta niiden pointti onkin oikeastaan ihan toisaalla. Sen pointtina ei ole teos, vaan se tuottamisprosessi. Koska kun me katsotaan näitä robotteja, niin meitä ei itse asiassa kauheasti kiinnosta se, että minkälaisen piirustuksen se teki, vaan meitä kiinnostaa se itse robotti. Meitä kiinnostaa se tekemisen prosessi, meitä kiinnostaa se mekanismi ja tapa, jolla se robotti on rakennettu. Ei niinkään ne teokset. Ja sen takia sinne näyttelyynkin ihmiset meni katsomaan piirtävää robottia, eikä suinkaan niitä 40 000 piirustusta, joita se oli tehnyt. Toisin sanoen meitä kiinnostaa nyt taiteellinen työ, eikä enää ollenkaan taideteos. Tästä tulee mieleen filosofien Gilles Deleuze ja Félix Guattarin teos Anti-Oidipus, taitaa olla suomeksikin olemassa. Ja sen lopussa on liite, jossa pohditaan nykytaidetta turhana ja tuottamattomana työnä. Mutta silloin ajatellaan nimenomaan tämmöisiä teoksia, jossa esitetään työ turhana, esimerkiksi Stanleyn kineettisiä veistoksia, jotka on tekevinään työtä, mutta se työ on samalla ilmeisen hyödytöntä, turhaa ja tuottamatonta. Tällä tavalla ironisoidaan nykyyhteiskunnan työ- ja tuottavuusmaniaa. Tehdään siitä pelkkä leikki. No, nämä oli 50-luvun teoksia. Nykyään robotit ja algoritmit on tietysti paljon parempia, ja sen takia myös robottien tekemät teokset on usein hyvin kauniita. Voitte mennä katsomaan linkistä 12, Patrick Tressén teosta Human Study No. 2, La Grande Vanité au Corbeau et au Renard. Tämä kuuluu sarjaan, joka on tehty 2004–2017. Tässä teoksessa on se on sellainen hyvin yksinkertainen piirustusjärjestelmä, jossa on kamera, joka on tullut silmän paikalle, ja sellainen varsi, joka liikuttelee kynää, joka on tullut käden paikalle. Tämä kamera katselee asetelmaa, jonka taiteilija on tehnyt. Tässä on kallo ja täytetty korppi ja täytetty kettu. Ja se systeemi kykenee tekemään niin kuin mallipiirustuksia tästä asetelmasta, ja se tekee niitä hyvin paljon. Ja nämä teokset on aika kauniita. Ne itse asiassa muistuttaa Tressén omaa tyyliä. Hän piirteli tämän tapaisia teoksia aikaisemmin, mutta sitten hän tuli sairaaksi ja se sairaus esti häntä itse piirtämästä, niin sitten hän loi tällaisen niin kuin piirustuskoneen. Eli ne teokset on ihan näkemisen arvoisia kyllä sinänsä, mutta siitä huolimatta se pointti ei edelleenkään ole siinä yksittäisessä piirustuksessa. Ei ole yksi yli muiden, ne on kaikki ikään kuin tavallaan yhtä hyviä tai jokainen on vähän erilainen. Ne on jo aina vähän eri näkökulmasta ja vähän eri lailla tehtyjä, mutta siitä huolimatta ne muodostaa niin kuin ennen kaikkea samanlaisten teosten sarjan. Eli se idea on se sarja. Eli nyt on luovuttu siitä ajatuksesta, mistä Benjamin puhui, eli siitä, että taideteoksen pitäisi olla ainutlaatuinen, uniikki, yksi ainoa teos. Nyt teoksia onkin kokonainen sarja, josta jokainen kyllä on uniikki. Ne on pikkuisen erilaisia keskenään, mutta yksikään ei silti ole ainutlaatuinen. Eli taideteos ei nyt ole mikään ainutlaatuinen ilmestys, vaan loputon toisto. No, siitä huolimatta taas kerran nämä on teoksia, jossa se itse teos on vähän toissijainen, ne on kiva nähdä, mutta siitä huolimatta katsojan huomio kiinnittyy enemmän itse tuottamisprosessiin. Katsoja miettii, miten se robotti toimii ja miten se oikein piirtää. Eli ylimalkaan useimmat taiderobotit vetää huomion puolensa nimenomaan siihen työhön, ei siihen teokseen. Niissä kiinnostavaa on se tuottamisprosessi, eivätkä ne tulokset. Voi olla, että juuri sen takia niitä voisi analysoida sellaisen filosofin taideteorian kautta kuin Immanuel Kant. Kant nimittäin arvostelukyvyn kritiikissään sanoi jossakin vaiheessa, että suuri taiteilija, todellinen luova kyky, ei seuraa mitään sääntöä. Hän luo uuden säännön. Hän on luova niin kuin itse luo. Sen sijaan oppilaat ja muut epigonit sitten voivat jäljitellä hänen luomansa sääntöä. Mutta suuri taiteilija keksii oman säännön. Nyt voisi yrittää soveltaa tätä samaa ajatusta tähän robottitaiteeseen ja ajatella, että ihmistaiteilija näissä teoksissa on luonut säännön, hän on rakentanut koneen, hän on ohjelmoinut sen. Ja taiderobotti sitten on tällainen epigoni, jäljittelijä, joka toteuttaa tuota sääntöä, mutta ei itse keksi mitään sääntöjä. Eli ihmisen ja koneen välinen suhde olisi silloin suuren taiteilijan ja pelkän jäljittelijän välinen suhde. Mutta asia ei tietenkään ole koskaan ollut näin yksinkertainen, ei edes Kantin aikaan. Koska taiteilijatkin toteuttavat sääntöjä. Tietysti taiteilija yrittää muunnella sääntöjä ja on kiinnostavaa juuri sen takia, että hän tekee jotain niille säännöille, mutta silti ne säännöt ovat siellä jossakin. Suuri osa hienosta taiteesta on leikkiä tiukoilla säännöillä, niin kuin vaikka Bachin Goldberg-variaatiot ovat. Ja nyt me on nähty näissä äskeisissä esimerkkeissä, että taiderobottien tuottamat teokset eivät ole identtisiä ja niidenkin välillä on jatkuvasti pientä vaihtelua. Olisiko nyt siis niin, että kun Bach tekee Goldberg-variaationsa, niin hänen variaationsa ovat luovia, mutta kun piirustusrobotti tekee pieniä, vähän vaihtelevia teoksia, niin ne eivät sitten ole luovia? Vaikea kysymys. Ainakin on jotenkin aika selvää, että prosessi on jollakin lailla erilainen. Koska kun Bach teki nämä variaationsa, niin hän niissä tutki olemassa olevaa sääntöä, oikeastaan sääntöä, jonka hän oli valinnut, itse tehnyt, ja tutkii sitä ja laajentaa sitä ja tekee sille kaiken mahdollisen. Robotin tapauksessa vapaa tahto muunteluun ei ole tällaista omaa reflektiota niinkään, se perustuu yleensä aleatoriikkaan eli satunnaisiin tekijöihin. Robotti voi reagoida ulkoisiin tapahtumiin, mutta se ei oikeastaan voi itse reflektoida sitä, mitä hän tekee, ei ainakaan vielä. Eli algoritmiin tai koneeseen voi ohjelmoida kyvyn reagoida ympäristöön. Ja tämä on sellainen asia, että toivotaan, että teollisuusrobotit eivät liian paljon reagoisi ympäristöön, että ne liian paljon tuottaisi aleatorisia poikkeamia, vaan ne tekisi juuri sitä, mitä ne on käsketty tekemään. Sen sijaan taideroboteista nykyään yleensä toivotaan, että ne nimenomaan olisivat jossain määrin aleatorisia, koska on hauska nähdä, miten sattuma puuttuu peliin ja muuttaa jollakin lailla sitä teosta, mitä nämä robotit on tekemässä. Ja nykytaiteessa, kun käytetään näitä koneita, niin yleensä ei niinkään etsitä sellaista hyvää konetta, joka noudattaa ohjelmaansa aivan orjallisesti ja tekee aina identtisesti saman asian. Etsitään mieluummin sellaista konetta, joka kykenee variaatioon, jonkunlaisen sattumavaraisuuden huomioon ottamiseen. Ja tällä tavalla halutaan vapauttaa ne mahdollisuudet, joita siinä koneessa nyt sattuu olemaan. Tätä halutaan myös sen takia, että koneen mahdollisuudet on yksinkertaisesti erilaisia kuin ihmisiä ja haluttaisiin tietää, minkälaisia ne sitten ovat. Ja nimenomaan aleatoriikka tai nämä reaktiot ulkoisiin impulsseihin ovat semmoisia. Linkistä 13 löydätte yhden tämmöisen teoksen. Se on Lionel Muran teos Robot Art vuodelta 2017. Ja siinä on lauma stigmergisiä pikkurobotteja. Ne piirtävät suurella pöydällä. Sen pöydän ympärillä on reunat, jottei ne putoaisi lattialle. Ja nämä robotit on rakennettu sillä tavalla, ne on stigmergisiä sen takia, että ne on itse organisoituvia. Ne kykenevät reagoimaan toisiinsa ja ympäristöönsä ja sen takia ne tuottaa aina hieman erilaisia teoksia. Että nämä maalaukset tai kuvat on sen jälkeen on ikään kuin tämmöisen lauman, aleatorisesti toimivan lauman tuotoksia. Ja tämmöisissä koneissa ja ohjelmissa niin ohjelma ja koodi on jotakin enemmän kuin pelkkä sääntö, jota pitää noudattaa. Se on jotain semmoista, joka avaa virtuaalisten mahdollisuuksien kentän. Eli se koodi on mahdollisuus, se on virtuaalinen mahdollisuus, se ei ole kausaalinen mahdollisuus. Se ei määritä tarkkaan sitä, mitä tulee tapahtumaan, vaan se määrittää kentän, jossa tapahtumia voi syntyä. Yksi esimerkki tällaisesta löytyy linkistä 14. Se on Edmond Couchon ja Michel Bretin teos Les Pissenlits, eli voikukat. Se on tällainen suuri digitaalinen liikkuva maalaus, tai siis seinäkuva, joka esittää voikukkia. Ja sitten siihen liittyy myöskin sensori, johon voi puhaltaa. Ja kun ihminen puhaltaa siihen sensoriin, niin nämä digitaaliset voikukan hahtuvat lentää eri suuntiin ympäri huonetta. Se on todella kaunis teos, myöskin hyvin herkkä ja ystävällinen. Ja tietysti jokainen puhallus on ihan erilainen. Yksikään niistä ei toista samanlaista tämmöistä digitaalisten viirujen parvea kuin toiset puhallukset. Toinen hieman vastaava teos löytyy linkistä 15. Se on Miguel Chevalien teos Extra Natural vuodelta 2018. Se on suunnaton koko huoneen kokoinen virtuaalinen puutarha, jossa on sellaisia digitaalisesti keksittyjä kasveja. Niitä ei oikeasti ole olemassakaan, mutta ne siinä ovat ja huojuvat ja kasvavat ja kehittyvät. Ja ne myös reagoi niihin ihmisiin, jotka siellä näyttelyssä kulkee ja seuraa heitä. Vähän toisen tyyppisiä teoksia, jotka ikään kuin avaa virtuaalisia teoksia, on tehty internettiin. On olemassa sellaisia ikään kuin internetiä hyväksi käyttäviä ohjelmia, jotka taiteilijalla laatii ohjelman, jonka hän sitten ikään kuin päästää irti nettiin etsimään kuvitusta johonkin ideaan. Ja tämä on oikeastaan sama idea kuin mitä käytetään silloin, kun käytetään big dataa vaikka tutkimuksessa. Eli joku tietokoneohjelma voi etsiä netistä valtavan määrän tietoa, jota on liian paljon ja joka on liian monimutkaista, että yksikään ihminen jaksaisi sitä koskaan esiin kaivaa. Yksi hauska esimerkki tämmöisestä teoksesta on Grigori Chatonskin teos Le Rêve des Machines, eli koneuni. Se hyödyntää osittain arkistoja, nimittäin jostain yliopistosta Yhdysvalloista hän oli löytänyt tämmöisen suuren arkiston, jossa ihmiset kuvaa uniaan. Siellä on unikuvauksia. Sitten hän laati sellaisen ohjelman, joka etsi internetistä kuvitusta näihin uniin. Eli jos joku sanoi unessaan hissi, niin sitten tämä ohjelma meni etsimään erilaisia hissin kuvia. Ja koosti niistä ikään kuin kuvan siitä, että miltä nämä unet ihmisten mielestä voisi näyttää. Chatonski tietysti väritti ne omalla tavallaan, muuten se olisi hyvin epäkoherentti teos, mutta se on kuitenkin tehty tällä tavalla, että se mitä hän loi oli oikeastaan vain se ohjelma, joka yhdisti toisiinsa tämmöisen tutkimuksen arkiston ja sitten internetin valtavat kuvavarastot. Toinen vähän samantapainen teos löytyy linkistä 17. Se on Oscar Sharpin Sunspring vuodelta 2018. Ja Sharp oli laatinut tämmöisen tekoälyrobotin nimeltä Benjamin, jonka tehtäväksi tuli katsoa suunnaton määrä science fiction elokuvia ja tehdä niiden perusteella sellainen keskimäärin erinomainen science fiction tieteiselokuvan käsikirjoitus ja myöskin sen musiikki. Ja Benjamin nyt kirjoitti sen tämmöisen mielestään täydellisen tieteiselokuvan ja Oscar Sharp sitten ohjasi sen täksi elokuvaksi Sunspring. Se kestää noin 10 minuuttia. Katsokaapa joskus, se on tosi hauska. Ja näissä kaikissa töissä taiteilija ikään kuin se ainoa se, mitä se tekee, on pieni ohjelma. Ja sitten se ohjelma vapautetaan, päästetään ihan valloilleen nimenomaan nettiin tai johonkin muuhun aineistoon. Ja taiteilijan pointtina on nimenomaan lakata kontrolloimasta sitä, mitä sieltä löytyy. Ja katsoa, että mitä tapahtuu, kun tämän ohjelman päästään valloille. Mitä ihmettä se löytäisikään. Joku voisi pitää tämmöisiä teoksia niin sanotusti posthumanistisina. Sen takia, että niissä jollakin lailla kritisoidaan sellaista antroposentrista oletusta, että taiteilija on taiteilijan ilmaisua, taiteilijan itseilmaisua, että taiteen pitäisi kontrolloida teostaan. Näissä yritetään nimenomaan olla liikaa kontrolloimatta sitä, mitä se teos, se algoritmi sieltä netistä nyt sitten löytääkään. Ja yritetään nimenomaan tuottaa ja tutkia sellaisia todellisuuksia, mihin me ihmiset itse emme millään lailla yllä. Mutta varsinkin nämä big data-teokset voi tietysti tulkita vähän toisellakin tavalla ja voi ajatella, että ne on jonkunlaista ihmiskunnan kollektiivista psykoanalyysiä. Ne etsivät internettiä tai muita arkistoja ja näyttää sieltä, mitä me tosiasiassa olemme tulleetkaan sinne tallentaneeksi. Ja voi myös kysyä, että mitä ei-inhimillistä on tällaisessa nettitaiteessa, jos se kuitenkin on alun perin ihmisen ohjelmoimaa ja ihmisen tallentamaa. Mä en ole ihan varma, kuinka posthumanistista se on, mutta ainakin se on jotain sellaista taidetta, jossa on luovuttu sitä taiteilijan hallinnasta enemmän kuin tavallisesti. No, näiden kaikkien teosten jälkeen voi ehkä esittää pari yleisempää kysymystä. Pitääkö tekoälyä ja tekoälyn animoimia robotteja nyt sitten pelätä vai pitääkö niitä rakastaa? Mulle tulee mieleen kaksi filosofia. Catherine Hales ja Bernard Stiegler, jotka molemmat on tutkinut ihmistä nykyteknologian vallitsevassa maailmassa. Ja he ovat molemmat sitä mieltä, että teknologia, varsinkin tekoäly ja varsinkin digitaalinen todellisuus ei ole meitä parempi äly eikä se ole meitä huonompi äly. Että tämä kysymys siitä, että kumpi on parempi tai kumpi on hyödyllisempi, niin on jotenkin väärin asetettu. Vaan olennaista on ajatella, että se on ihan erilainen äly, ihan erityyppinen intelligenssi. Esimerkiksi sen takia, että ihminen on olio, joka kyllä muistaa, mutta joka vielä enemmän unohtaa asioita. Ja sen takia, että se unohtaa niin paljon, niin sen on pakko keksiä jatkuvasti uusia ratkaisuja eteen tuleviin ongelmiin. Sen sijaan tietokone ja tekoäly on olio, joka ei oikeastaan unohda yhtään mitään, mitä sen sisään on laitettu. Ja sen takia sen ajattelu toimii jotenkin eri lailla. Sillä lailla, että se laskee tulevaisuuksien menneisyyden pohjalta. Edelleen ihminen on olio, joka kylläkin laskelmoi ja yrittää päätellä, mitä pitäisi tehdä, mutta se tekee paljon laskuvirheitä ja se on hidas laskija. Ja sen takia ihmisen on pakko ikään kuin hypättä yli laskelmien ja keksiä uusia ratkaisuja ikään kuin tyhjästä. Tietokone sen sijaan toimii laskemalla. Sen laskentateho on ihan suunnaton ja sen takia se tuottaa laskemalla, laskelmoimalla asioita, joihin me ei ikinä yllätä. Ja nyt tavallaan kysymys ei ole se, että kumpi on parempi tapa ajatella. Onko ajattelu täydellistä muistamista ja täydellistä laskelmista vai epätäydellistä muistamista ja laskemista ja sen takia juuri parempaa keksimistä. Kyse on ehkä enemmän siitä, että millä tavalla me kaikkein parhaiten tehdään yhteistyötä näiden kahden ajattelun tavan välillä, semmoisella tavalla, mistä on eniten iloa ja hyötyä. No, taiteen puolella tietysti halutaan tai esitetään mielellään se kysymys, että onko teknologia ja tekoäly, tekoälyn tekemä teos, voiko se olla luovaa? Ja yksi ihan uusi teos, jossa tämä kysymys on jälleen esitetty niin kuin hauskalla tavalla, on tämmöinen The Portrait of Edmund Bellamy. Se on maalaus, joka on tuottanut tällainen tekoäly, joka toimi sillä tavalla, että se tekoäly analysoi suunnattoman määrän klassisia muotokuvia ja sitten se niiden pohjalta työsti tai tulosti tällaisen keskimääräisen täydellisen muotokuvan, josta tuli sitten Edmund Bellamyn muotokuva. Tämän tekoälyn on tehnyt kollektiivi nimeltä Obvious, se on tämmöinen taiteilijakollektiivi, ja hauskaa on se, että tämä teos myytiin sitten Christiesillä melkein 250 000 punnalla. Tietysti nimenomaan tämä ensimmäinen tekoälymaalaus myytiin tällaisella hinnalla, mutta myöhempiä ei tietenkään. Kysymys on silloin, että onko tämä nyt sitten luova teos, ennenkuulumaton maalaus, joka näyttää keskimäärin hirveän hienolta ja sit, josta vielä maksetaan tosi paljon, vai onko se niin kuin pelkkä vitsi? No, vastaus tähän kysymykseen riippuu tietysti siitä, että mitä meidän mielestä luovuus on. Että onko luovuus esimerkiksi kyky tuottaa kauniita, kiinnostavia asioita? Tai onko luovuus kyky keksiä uusia sääntöjä? Tai onko luovuus herkkyyttä uusille ja ennenkuulumattomille asioille ja kykyä etsiä niiden mieltä? Ja nyt näyttäisi olevan niin, että heti kun joku keksii hyvän luovuuden määritelmän, niin jostakin löytyy joku ovela taiteilija-insinööri, joka keksii semmoisen koneen, jossa tätä määritelmää testataan. Nyt me on nähty näissä aikaisemmissa esimerkkeissä, että on semmoisia koneita, jotka tuottaa kauniita asioita. Tai on sellaisia koneita, jotka ei ehkä vielä suorastaan tee uusia ohjelmia, mutta jotka ottaa jo aleatoriset muutokset huomioon. Ja sitten on sellaisia koneita, jotka avaa uusia ja aivan ennenkuulumattomia ulottuvuuksia todellisuuteen. Ja tietysti voi sanoa, että mikään näistä ei ole ihan luovaa, koska viime kädessä kone kuitenkin tekee mitä käsketään. Mutta silti ne näyttävät kaikenlaisia asioita, jotka on ennenkuulumattomia, ennennäkemättömiä ja odottamattomia. Ja sitä paitsi, kykeneekö se ihmistaiteilijakaan nyt paljon enemmän tekemään kuin tämän. Eli oikeastaan jokainen näistä mahdollisuuksista myöskin näyttää, että miksi meidän luovuuden määritelmissä oli jotakin puutteita. Ehkä on puutteellista. Sellainen luovuuden määritelmä on puutteellinen, jota voi simuloida jollakin koneella. No, sitten jos jäädään miettimään sitä vielä lopuksi, että mikä on robottitaiteen todellinen opetus, niin se ei varmaan ole se, että miten erotetaan toisistaan luovat ihmiset ja työtä tekevät koneet. Eikä se välttämättä ole edes se, että ihmisen luovuus kykenee rakentamaan koneita, jotka lisäävät hänen luovuuttaan. Vaan ehkä jotain vähän erilaista. Nimittäin se, että meidän pitäisi ehkä oppia ajattelemaan ihmistä niin, että me ollaan jo aivan alun perin teknisten välineiden ympäröimiä. Että meidän tekniset lisäkkeet on todella osa meidän ihmisyyttä ja sitä myötä myös meidän taiteellista toimintaa. Jo paljon ennen robotteja ihminen on ollut olento, joka käyttää erilaisia teknisiä välineitä. Työkaluja, instrumentteja, nykyään robotteja ja jopa algoritmeja. Ja nämä tekniset välineet ei ole ihmisen vihollisia, vaan ne on tavallaan ihmisen osia. Ne on ihmisen lisäkkeitä ja proteeseja. Niitä käytetään huonosti silloin, kun jäädään niiden uhriksi. silloin kun ei tehdä niillä mitään muuta kuin sitä kaikkein yksinkertaisinta asiaa, mille ne antaa tilaa. Mutta niitä käytetään hyvin silloin, kun niiden avulla ikään kuin ilmaisu laajenee, kielikuvitus laajenee. Ja tällaisten hyvien käyttäjien keksiminen on varmasti yksi asia, mitä taiteilijakin voi tehdä. Eli siinä mielessä robotit ei ole ihmisen vihollisia, vaan ne on paremminkin osa meitä itseämme. Jokainen robotti on joku ihmisen aspekti, jonka ihminen on projisoinut ulkopuolelleen. Joskus se on vain fyysinen työ, joskus se on laskentakyky, joskus se on kyky säveltää musiikkia. Ja koska ihminen pystyy projisoimaan tämän kykynsä ulkopuolelleen johonkin robottiin, niin sen takia juuri ihmisen on helpompi tarkastella sitä, mikä tämä kyky alun perin olikaan. Miten se itsessä toimikaan, mitä siinä itsessä tapahtuikaan. Ehkä jopa tehdä sille jotain uutta. Eli työ on silloin jotakin, mitä ihminen projisoi ulkopuolelleen työkaluihin, instrumentteihin, robotteihin, algoritmeihin ja niin edelleen. Ja ihmisen luovuus tarvitsee tämmöisiä projektioita. Ja se on nimenomaan loputonta dialogia tällaisten erilaisten työprosessien kanssa. Ja sen takia ehkä ei ole kovin tärkeää lopultakaan ymmärtää, mikä on ero ihmisen ja koneen välillä, tai mikä on ero ihmisen ja koneen tekemän taiteen välillä. Vaan tärkeämpää on varmaan ymmärtää, miten koneiden kanssa voi toimia mahdollisimman tyydyttävän ja antoisan tapaan. Jotta ihmiset tekisivät taidetta, niin ne tarvitsee aina jonkunlaista teknistä kykyä ja virtuositeettia. Jotkut taiteilijat, niin kuin vaikka Janis Xenakis, ovat sen takia itsekin insinöörejä ja heidän keksintönsä ovat saattaneet auttaa muiden insinöörien työtä. Joskus taas on niin päin, että taiteilijoiden tekninen kyky ei riitä tai se suuntautuu muualle. Järjestelmät on kuitenkin aina vaan monimutkaisempia ja niitä on hankalaa kaikkia hallita. Ja silloin nämä taiteilijat voi tehdä yhteistyötä insinöörien kanssa, näin esimerkiksi Thomas Saraceno tai Eduardo Gacci. Ja silloin taide alkaa olla kollaboratiivista. Esimerkiksi Pockets of Space oli kollaboratiivinen teos, jossa oli toisaalta musiikintekijöitä, toisaalta kuvantekijöitä ja joka ei varmaankaan olisi toiminut ilman aika monia insinöörejä siinä taustalla. Mutta taide on aina ollut kollaboratiivista, ajatelkaa nyt vaikka elokuvaa tai teatteria. Ja sen takia mä sanoisin lopuksi, että tekniikka ei ole ihmiselle eikä ihmisen taiteelle mikään vieras alue, vaan se on yksi osa sitä kollektiivia, jossa taidekin tapahtuu. Ja sen takia nykytaiteen kentälle mahtuu niin hyvin myöskin näitä sympaattisia ja taitavia taiderobotteja. Kiitos.